Eka steppi asuntokaupassa. Miten hoidan rahoituksen? Tänään me mennään kylän säästöpankki Optialle. Matka uuteen kotiin alkaa yleensä rahoituksesta ja siksi pankki on erittäin tärkeä yhteistyökumppani meille. Hei! Kiitos! Meillä on tuliaisia! Oi, ihanaa, kiitos! Mitä asiakkaiden tulisi ottaa huomioon, kun he tulee hakemaan asuntolainaa? No se tosiaan olisi hyvä, että asiakkaat katsoisivat itsekin vähän etukäteen niitä omia numeroita, taloudellista tilannetta. Sitten täyttäisi tuon lainahakemuksen meille etukäteen niiden avulla, niin sillä pääsee aika hyvälle mallille. Eli mitä hyötyä on siitä, että te tunnette Nasta-rakennuksen kohteet jo etukäteen tosi hyvin? Meille se tosiaan, että kun meille on kohde tuttu etukäteen täällä, niin me saadaan se prosessi pyörimään täällä huomattavasti nopeampaa ja me tiedetään ne ratkaisut, vaihtoehdot pystytään tarjoamaan asiakkaalle niin kuin hyvin paljon joustavammin. Eli se on se syy, miksi me halutaan niin kuin olla mukana näissä aktiivisesti. Olisiko sulla antaa mitään vinkkiä uuden asunnon ostajalle? No kaikista tärkeimpänä varmasti on, että täytyy olla se luotettava rakentaja, sillä kenen kanssa lähdette etenemään siinä hankkeessa. Ja sitten myös se, että mittaa aina vähän puskuria, vähän säästöjä sinne mukaan, että aina voi tulla myöhemmässä vaiheessakin sitten niitä haluja tai muutoksia, niin pitää varautua vähän etukäteen niihinkin. Mahdollisimman matalalla kynnyksellä tulkaa käymään. Meillä ei tarvitse olla vielä tehnyt päätöstä siitä, että minkä asunnon haluaa hankkia, tai jos on 2 vaiheella, niin me voidaan helposti katsoa vaihtoehtoja sitten useampaankin asuntoon. Täällä on kyllä lämmin meininki ja homma toimii. Kun rahoitus on kunnossa, homma toimii paljon paremmin.